Terve. Joo, mä voisin sanoa, että pitäisi olla pölinää saunassa, mutta ikävä kyllä mä en pystynyt olla saunassa tänään, koska tuli huono olo siellä. Ja sitten ei kiinnostanut oikein jäädä sinne kuvaamaankaan, mutta mulla on kuitenkin aihe, josta mä haluaisin puhua. Niin kai se nyt näinkin käy, vaikkei tämä nyt ole virallisesti pölinää saunassa video. Eli aiheena on semmonen, että mä oon ollut nyt varmaan semmosen joku nelisen kuukautta seuraamatta uutisia, siis tavallisia päivittäisiä uutisia, tietotekniikka-uutisia mä tietenkin seuraan, kuten aikaisempi videokin varmaan jonkun verran sitä toikin esiin, mutta mä oon tosiaan tullut siihen tulokseen, että siihen aikaan kun mä seurasin uutisia, niin ne suututti. Ne hermostutti, ne ei, koska varsinkin valtamedian ja sitten myöskin vaihtoehtoisen median uutisointi oli sellaista, että siellä toistettiin asioita, jotka mä jo tiedän. On maahanmuuttoa ja sitten on muutakin politiikkaa. Ja niistä on tulleet uutisissa niin, tai uutisista on tullut aggressiivisia ja uutisten kirjoittajista, toimittajista on tulleet enemmänkin ne tekee uutisia lähinnä silleen blogimaisesti. Eli ne kertoo hyvinkin selkeästi siinä uutisessa, että mitä puolta ne kantaa asioista. Ja sitähän mä en niinku, se oikeastaan ärsytti kaikista eniten. Mä itse kirjoitan tietotekniikka-aiheisia uutisia. Ja mä yritän välttää sitä, että silloin kun se menee poliittiseksi, niin mä yritän välttää sitä, etten mä laita sinne jotain mielipiteitä itse, ellei mä sitten tee sitä aiheeseen kolumni. Sehän on sitten taas sitä, että toimittaja miettii siinä maailmanmenoa ja asioita niin kuin omasta näkökulmastaan. Mutta uutisissa se ei saisi missään nimessä mennä niin. Ja tällä hetkellä tapa on se näillä toimittajilla, että ne on enemmänkin tämmöisiä blogimaisia tai kolumnistimaisia juttuja. Ne ei ole enää puolueettomia uutisia. Ne ei kerro vaan siitä jostain tapahtumasta, jostain asiasta, vaan ne kirjoitetaan sillä tavoin, että joko ne halutaan hyväksyä, tai sitten, että niitä ei voi hyväksyä missään tapauksessa. Ja se tehdään hyvin selväksi siinä tekstikielessä, miten se artikkeli on tehty. Ja aikaisemmin toimittajan tehtävänä oli vain kertoa, kuinka asiat on pelkistetysti ilman sitä, että toimittaja tuo omaa mielipidettään tai edustamansa yhtiön mielipidettä millään tavoilla siinä jutussa esiin. Kerrottiin vain tietoja, se oli sillä siisti. Lukija sai sitten itse päättää, että mitä mieltä on asioista. Mutta nykyään, kun sä luet sen uutisen, niin se johdattelee sä lukijaa ajattelemaan sitä asiaa toisinpäin tai, niin kuin, tai johonkin suuntaan. Ja se nyt oli niinku se syy suurimmaksi osaksi, miksi mä halusin lopettaa sit näiden uutisten lukemisen. Ja sitten toinen syy on justiin se, että siellä toistettiin näitä asioita, kerrottiin mitä maahanmuuttopolitiikka on aiheuttanut, mutta se ei ollut mitään uutta. Tapaukset oli varmaan uusia, mutta siis asioista tiedetään jo, ei niitä niinku, mä en jaksa sitä. Mä en halua ottaa kontolleni sitä, että mä alkaa ottaa päähän ne asiat entistä enemmän. Ne ottaa jo päähän, mutta mua ei tarvitse muistuttaa siitä asiasta. Että niinku, ne ei tarjoa mitään uutta, ne ei tarjoa mitään ratkaisua.
niin ei, miksi mun pitäisi niistä lukea, mä en jaksa sitä. Siinä niinku uutisointi ei ollut ennen sellaista, että kun sä luit sen jutun, niin se niinku triggeröity sua. Se ei saanut suhun niinku se ei saanut sua suuttumaan, vaan se oli silleen niinku, että harmi ja näin. Ja mun nykyään se tapa just, miten se kirjoitetaan, niin se on se syy, mikä aiheuttaa justiin sen, että niistä tulee näitä tunnepurkauksia ja hermostuneisuutta ja kaikkea muuta vastaavaa. Niin jätetään sitten uutisoinnit kokonaan pois. Ja nyt mä olen sen 4-5 ehkä, no ehkä enemmänkin 4 kuukautta kuin 5 kuukautta vielä. Et mä en muista tarkalleen sitä päivää, koska mä lopetin uutisoinnin tai uutisten seuraamisen, mutta sovitaan 4 kuukautta. Ja tää on aivan mahtavaa. Ja siis mä en ole enää niinku, mä en hermostu asioista enää niin herkästi kuin uutisoinnin aikana. Mä lopetin myös Facebookin käytön paljon aikaisemmin jo, että se oli ensimmäinen niinku tää systeemi, että mä lopetan uutisoinnin seuraamisen, niin Facebook-tili lakkautettiin, koska kaikki politikoitu siellä. Mutta se on sitten toisen videon aihe. Mutta tosiaan se minkälainen mulla on nyt, kun mä menen välillä käymään uutissivuja, menen vaikka Ylelle tai Hesariin tai johonkin muuhun tämmöiseen, tai sitten vaihtoehtoiseen mediaan, niin samat aiheet siellä pauhaa vieläkin. Ja ilman mitään ratkaisuja. Kukaan ei näytä puuttuvan niihin ongelmiin. Ja sitten esimerkiksi Ylen puolella niin ongelmista puhutaan sillä tavoin, että ne ei oikeasti ole ongelmia. Ja siis se on siis se on sairasta toi, miten politikoitunut uutismedia tällä hetkellä on. Se on aivan perverssiä suorastaan. Et missä tahansa jutusta saadaan väännetty jollakin tavalla, että joko se on suvakismia, äärivasemmistolaista pölinää tai sitten äärioikeistoa. Sieltä enää ei haeta, että ennen vanhaan haettiin se kultainen keskitie, että pysyttiin siinä niin kuin me kerrotaan, että nyt on tämmöinen tapahtunut, tällainen tilanne on päällänsä, ja se jäi siihen. Mutta nyt yritetään rauhoitella, yritetään, tai sitten yritetään tehdä tätä kahtia, joko niin kuin sitten taas äärioikeistopuolella tehdään. Et siellä sit niin kuin halutaan justiin tehdä tätä jakoa ihmisten välillä, että joko sä oot suvakki tai sitten sä oot meidän puolellainen tai jotenkin näin. Ja vasemmisto ei yhtään eroa siinä. Ja tää on aivan käsittämätöntä, että tää on mennyt tähän näin. Se, kun ihmiset halusivat, että Ylestä tulee tavallaan niin kuin tämmöinen julkisrahoitteinen, tai haluttiin siis toisinpäin, että julkisrahoitteisuus tavallaan loppuu. Ja nyt me sitten mentiin siihen, että tuli tämä Yle Vero ja näin, mutta nyt se on entistä enemmän kiinni hallituksessa. Että siitä on tullut niinku todellinen tällainen niinku hallituksen propagandan lähde. Että se on niinku, ei me tätä tarkoitettu sillä, että me ei haluta, että valtiolta menee iso budjetti Ylelle. Se ei oikeastaan edes muuttunut mitenkään. Nyt me maksetaan Yle veroa. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että Ylellä on entistä enemmän rahaa, mutta se tulee valtiolta. Ja valtio kuitenkin sit loppupeleissä määrää sen, että mitä siellä Ylellä näytetään ja mitä siellä, minkälainen niin se uutisoinen suuntaus on. Et me ollaan nyt sit siinä tilanteessa. Et en käsitä, että tämä on mennyt tähän. Sitten on Hesarit. Ne ei edes niinku, ne on ylpeitä siitä vasemmistolaisuudestaan ja siitä,
heidän sanomansa on sama kuin Ylellä esimerkiksi. Että niin kuin, näille ei ole niin kuin mielipiteissä Suomen valtamediassa, niin niillä ei ole erimielisyyksiä. Se on ihan niin kuin, se on samaa puppua. Kaikki on samaa puppua. Siellä ei ole niin kuin, siellä ei niin kuin yritetä haastaa tilanteita eikä mitään. Niin kuin, meillä ei ole oikeaa kilpailua. Meillä tulee kaikki samasta suusta periaatteessa. Niin kuin, STT on todella paha. Niin kuin, ajatellaan, että se on kuitenkin Suomen tietotoimisto. Siis sen, pitäisi, niin kuin, sen vasta pitäisikin olla puolueeton uutismedia, joka niin kuin, jakaa juttuja muille lehdistöille, jotka sitten levittää niitä omissa lehdissä. Mutta sehän vasta onkin vasemmistolainen. Niillä on oikein, ne on ääriliberaaleja suorastaan. Siis todella törkeätä viestitystä, jos semmoiseksi sitä voisi sanoa. Että niin kuin ei, hyi. Suomen media on mennyt kamalaksi, siis uutismedia. Se on aivan kauheata. Ylen tapauksessa ollaan nähty näitä, kun varsinkin urheilutoimituksessa, niin siellä on toimittajat seonneet. Johtuu siitä, että niitä yrittää nyt sanoa, että ne on henkilökohtaisia syitä, mutta siis kyllähän se nyt kertoo siitä, että siellä halutaan, että jokainen noudattaa tätä tiettyä tapaa toimia siinä talossa. Ja kun se tuli tänne Ylen urheiluun, tämä pakotus, niin sitten tuli Munaton Ukko esimerkiksi pitämään urheilustudioita tai isännöimään urheilustudio-ohjelmia. Siis enemmän se on, niin kuin, enemmän se on nainen kuin mies se ukko, joka siellä on. Ja sitten niin kuin tämmöiset vanhat ammattilaiset, suomiset ja kaikki muut vastaavat, niin ne sitten sekoo, koska heitä tavallaan niin kuin pakotetaan ajattelemaan ja toimimaan omien aikaisempien normaalien tapojen vastaisesti ja sitten tilttaa pää. Mut tähän tämä on nyt mennyt. Tämä on järkyttävää, tää, mitä se on. Niin se on paljon parempi, että otetaan niin kuin, ei lähetä siihen mukaan. Tehdään edelleen se oma maailmankatsomus. Löydetään se niin kuin oma perspektiivi asioihin. Ja se itse asiassa niin kuin uutisten pitäisi tukea sitä, että se lukija löytää sen oman mielipiteensä, sen oman, sitä ei yritä johdatella mihinkään. Mutta niin kuin mä oon nyt useamman kerran sanonut, niin siihenhän tämä on mennyt. Uutisiin sinällään, siis uutiset voi ollakin jossakin määrin totta, mutta niitä on väännelty, totuutta on pimitetty, totuutta on muunneltu ja sitten on just tämä, että niin kun ihmisiä johdatellaan sen uutistekstin mukaan niin kun ajattelemaan. Eli annetaan tavallaan heti siinä se psykologinen puoli, että tai tuodaan esiin siinä tekstissä, että tämä kannattaa sitten lukea tällä ajatuksella. On se sitten oikeistolainen tai vasemmistolainen. Et ihan järkyttävää. Yle ja Uusi Suomi ja jotain muutamia muitakin lehtiä tai tämmöisiä medioita, niin on lähteneet mukaan tämmöiseen vastuullinen mediakampanjaan tai tämmöiseen älyttömyyteen. Ja siinä sanotaan, niin kuin, että miten toimittajan kuuluisi toimia. Ja siinä mainitaan sitten, niin kuin siinä on, kun sä menet sinne niiden verkkosivuille, niin siinä tulee teksti, jossa sitten sanotaan, että toimittaja, se oli jotenkin näin, että toimittajan tarkoitus johdatella tai kertoa omaa mielipidettään, mutta vähän sitä saa kertoa. Siis tämä rikkoo kaiken eettisyyden, toimittajan eettisyyden ilman muuta.
Toimittajan tehtävänä ei ole tuoda omaa mielipidettään uutisjutussa esiin. Toimittajan tehtävä mitä maailmalla tapahtuu. Sen ei kuulu moralisoida siinä, sen ei kuulu todellakaan tuoda omaa mielipidettään julki, ellei se sitten tee kolumnia, joka on sitä varten. Ja tästä syystä yksin, niin kuin tästä, miten, missä me mennään tässä mediakentällä, niin on se syy, että mä en pysty lukemaan niitä uutisia enää, koska ei niistä, mä en saa niistä niin kuin, mä saatan jäädä jossakin tai jonkin verran niin kuin uutispimentoa tietyissä asioissa, mutta kyllä se on sen arvosta, että pääsee eroon siitä sekopäisyydestä, missä me nyt mennään. Ja mä suosittelen todellakin aivan kaikille, kokeilkaa, kun on lihattomia kuukausia ja kaikenlaisia tämmöisiä tehmakuukausia, niin ottakaapa ja kokeilkaa olla ilman uutisia, päivittäisiä uutisia, niin ei televisiouutisia, ei nettiuutisia, ei sanomalehtien lukua. Oka kuukausi ilman uutisia, ilman radiouutisia. Ai että, te huomaatte kyllä sen, miten se elämänlaatu paranee siitä. Se on, niin kuin sanotaan, että onko se sitten parempi, että on tavallaan niin kuin uutispimenossa, että ei tiedä mistään mitään, mutta kun ne sellaiset tärkeät asiat, mitä pitää tietää tavallaan, tai uusia juttuja, tulee vaikka myrskyistä kerrotaan, tai jostain tällaista näin, niin kyllä ne sitten niinku, ne tulee esiin sosiaalisessa mediassa ja näin, että niinku, kyllä sä aina pysyt jollakin tavalla messissä maailman menoista, mutta sä et ehkä just sitten ole niinku tietoinen ihan joka ikisestä asiasta. Ja sitten, niin kuin mä sanoin ihan alussa siitä, että ne toistaa itseään. Että samoja virheitä tapahtuu maailmalla ja Suomessa ja joka puolella siis. Niin, tapahtumapaikka ja tekijät on eri, mutta siis se viesti on edelleen se sama. Että asiat ei toimi ja mitään ratkaisuja ei asioiden eteen olla tehty. Ei niitä uutisia tarvitse lukea joka päivä. Et sä voita mitään sillä, että sä tiedät, että taas se tapahtuu. Tai taas tuolla meni tommonen ja näin poispäin. Sä tiedät sen kuitenkin, ilman että sä luet sen. Koska sä tiedät sen totuuden. Sulla on se käsitys totuudesta jo. Ei sun tarvi kuunnella niitä toistoja koko ajan. Maailma on persillään. Muutoksia ei tule. Maailma jatkaa persillään olemista. Niin, eikö se ole parempi, että niitä ei koko ajan lue? Keskittyy johonkin, keskittyy olennaiseen, keskittyy lähimpiin ihmisiin, itseensä, elämään ympärilläs, omaan elämään. Se on paljon mukavampaa. Se on paljon kivempaa. Meidän ei tarvitse tietää kaikkea. Paitsi ehkä tietotekniikasta, koska Kyllä sitäkin yritetään politisoida koko ajan. Ja aivan järkyttäviä asioita tapahtuu. Kerneli ollaan hyökätty, vasemmistosekopäät ja kaikkea tällaista. Kaikkeen politiikka yrittää tunkea asioihin, joihin sen ei tarvitse tunkea. Mutta taistellaan sitä vastaan. Ignoroidaan hullut. Ignoroidaan uutiset. Suosittelen. Täältä tähän.